Oikein mukavaa päivää vaan teille kaikille siellä kotikatsomassa ja tervetuloa mukaan seuraamaan Maantsan ykköskurssin keskeisiä asioita käsittelevää luentoani. Tänään puhumme kivilajityypeistä ja magmoista. Kun tislataan viinaa, niin se tapahtuu siten, että on rankki tynnyri, johon on pantu jotakin sokeripitoista raaka-ainetta, esimerkiksi vaikkapa perunoita. Voi se tietysti olla vaikka omenoitakin, jotka tietysti kelpaisivat kotiviininkin valmistamiseen. Sekaan laitetaan hippas hituraisen verran hiivaa niin, että tämä sokeripitoinen aines alkaa käydä. Ja kas kummaa, muodostuu tuommoinen enemmän tai vähemmän laiha alkoholiseos, jonka pitoisuus saattaa nousta tuonne 12%, ehkä parhaimmillaan jopa 14%. Tämä tämmöinen laiha alkoholiseos saattaa maistua pahalta, jos raaka-aineena on ollut jotakin enemmän tai vähemmän huonosti ravinnoksi kelpaavaa. Mutta kun ryhdytään lämmittämään tätä varovaisesti, niin kas kummaa, tuo alkoholi alkaa höyrystyä. Alkoholin haihtumispiste on jossakin 70 asteen tietämillä käsittääkseni. Tämän asian voitte sitten tarkistaa vaikka tuolta fysiikan ja kempsun opettajilta. Olennaista kuitenkin on se, että sen haihtumislämpötila on alhaisempi kuin veden. Ja jos nyt leikimme, että täällä on vaikka tämä plus 70 astetta semmoinen alkoholille suotuisa haihtumislämpötila, niin pitämällä lämpötilaa vakaasti sen hujakoilla täältä saadaan höyrystymään tämmöisiä alkoholipilviä. Ja vesi sen sijaan jää tänne hienosti astiaan. Toisin sanoen tämän rankin vesipitoisuus nousee, mutta sen sisältämä alkoholi haihtuu. Ja kun tuo ohjataan sitten kapeaan putkeen tämä höyry ja sitä jäähdytetään, niin kas kummaa, täällä käy niin, että kosteus tiivistyy pisaroiksi ja nyt nämä pisarat eivät olekaan sitten mitään vettä, vaan ne ovat sitä itseään, eli täältä tulee suomalaista perinnejuomaa, joka antaa lähes yliinhimilliset voimat. Viinamyrskyä. Tässä viinan tislaamisen perusteet. Mielenkiintoista, mutta totta. Esitän teille seuraavaksi pienen katsauksen tiettyihin peruskäsitteisiin, jotka meitä kohtaavat myöskin täällä kivilajityyppien ja magmojen maailmassa. Olen tässä itse myöskin kuvausryhmäni ja panoroin tuon tuostakin. Käännän kameraa siis horisontaalisesti ja nyt seuraavaksi näytän teille sitten vähän tässä kalvolta asioita. Alkaa oikein todelliset kalvosulkeiset ja mä pikkasen tässä sitten myöskin näin vertikaalisesti tätä kameraa kellistän niin, että pääsemme vähän jutun juureen. Tässä oheisessa kaaviossa on esitetty poikkileikkaus maan kuoresta ja kas kummaa, tähän kohtaan on sattunut lasahtamaan tulivuori. Tämä tulivuori on tässä halki leikattuna, tuossa on sen kraateri, täällä sisällä on sulaa magmaa, niin kuin huomaatte. Ja nyt tästä magmasta on sitten tänne tulivuoren rinteille muodostunut tämmöinen keilamainen kokonaisuus. Kun magma purkautuu tulivuoresta maan pinnalle, se tietenkin jähmettyy nopeasti. Ja tällainen maan pinnalle purkautunut sula kiviaines jähmettyessään on pintakiveä. Pintakivi tuntee myöskin nimen vulkaaninen kivi. Toinen tapa, jolla tämä magma voi jähmettyä, on, että se jääkin tuonne maan uumeniin, Jemma-nimiseen paikkaan, ja tämä viivoitettu osa täällä tulivuoren syvyyksissä oikein, niin tämä on nyt sitten sellaista kiviainesta, hitaasti jähmettynyttä. Siitä käytetään nimeä syväkivet. Sekä pintakivet että syväkivet, molemmat voivat altistua ennemmin tai myöhemmin kulutusvoimille. Erilaiset erosiovoimat. Mannerjää voi käydä jyrsimässä maan pintaa vähän niin kuin meillä
Suomessa on tapahtunut lämpö, rapautuminen, murentaa kiveä ja siitä tulee pieniä hitusia, eli sedimenttihiukkasia. Ja näitä sedimenttejä sitten kulkeutuu tuulen ja virtaavan veden, myöskin jään mukana, jokiin, järvien pohjiin ja lopulta meren pohjaan. Ja kun niitä tulee riittävän paksu kerros, niin ne puristuu toisiinsa kiinni niin, että tuloksena on tuollainen kerroksellinen kivi, joka tuntee nimen sedimenttikivet. Suomalainen nimi kerrostuneet kivet on aivan yhtä hyvä. No, näille sedimenttikiville nyt sitten on ominaista juuri sellainen kerroksellinen rakenne. Esimerkiksi vaikkapa Etelä-Suomen pelloilta löytyvä lustosavi riittävän kovassa paineessa muodostaisi sitten tuttuja liuskekivikerrostumia. Liuskekiveähän meillä monilla on mökillä jossakin pihalaattoina. No nyt nämä kaikki kolme tässä mainittua kivilajityyppiä, pintakivet, syväkivet ja sedimenttikivet, voivat maan kuoren liikkeiden seurauksena päätyä alueelle, jossa kivilajit itse asiassa osittain sulavat uudelleen. Paikoissa, missä litosfäärilaata törmäävät toisiinsa, tapahtuu tällaista kivilajien pehmenemistä eli metamorfoosia. Tämän tuloksena nämä kiven alkuperäiset esimerkiksi kerrosrakenteet voivat hämärtyä ja siitä tuleekin sitten uudelleen tämän puristuspaineen hellittäessä ihan toisen näköistä siitä kivestä. Näitä uudennäköisiä kiviä kutsutaan metamorfisiksi eli muuttuneiksi kivilajeiksi ja niille luonteenomaista on sellainen suorastaan toffeemainen raidallisuus. Mulla on valitettavasti tästä aiheesta nyt näytettävänä ainoastaan yksi tällainen mustavalkoinen kalvo, mutta pientä mielikuvitusta käyttäen osaatte varmasti tämän väreiksikin muuttaa. Tässä on oikein tyypillinen tällainen metamorfinen kallio, joka vielä kaiken lisäksi on joutunut jääkauden aikana voimakkaan hiomisen kohteeksi. Siinä on silokallio. Ja nyt tässä alkuperäisessä kivilajissa olleet valkoiset ja mustat mineraalit ovat liikkuneet sitten toistensa suhteen kivilajien pehmetessä. Jompikumpi näistä mineraaleista on ollut pehmeämpää kuin toinen, ja se, joka on ensimmäisenä pehmennyt, on hissun kissun liikkunut tällä kallioperän alueella vallinneen puristuspaineen ajamana sitten tässä kuvassa tänne sivuille päin. Mä olen tähän kalvoon kirjoittanut, että direction of the pressure, eli paineen puristuksen suuntaan täältä, ja sitten tämä direction movement of the particles, eli kappaleiden hitusten liike on ollut tietysti tästä puristuspaineesta pois. No, tämä on aivan äärimmäisen metamorfoitunutta kalliota. Yleensä metamorfoosi on lievempää. Ja meillä Suomessa, esimerkiksi vaikkapa tuolla Kaivopuiston rannassa ja Seurasaaren kalliolla, niin on selviä tällaisia merkkejä, mutta lievempinä. Metamorfismia tapahtuu sellaisilla alueilla, missä litosfäärilaata törmää toisiinsa. Esimerkiksi niin sanotuilla alityöntövyöhykkeillä. Sitä tapahtuu myöskin alueella, missä syvältä maan uumenista nousee kuumaa magmaa kohti maan kuorta, mutta se ei välttämättä pääse aivan pintaan saakka, vaan se ainoastaan pehmentää ympärillään olevia aikaisemmin jähmettyneitä kivilajeja. Sen sijaan tuommoiset alkuperäiset magmapesäkkeet, niin niihin ei muodostu tätä rakennetta, koska ne ovat sulaa kiviainesta, joka sitten rauhassa jähmettyy paikalleen. Siellä ei tapahdu sen kummempaa virtausta, ellei sitten se magmapesäke pääse purkautumaan maan pintaan saakka, jolloin taas tuloksena on tulivuoren purkaus. Kun tuossa kaaviossani mainitsin kerrostuneet kivilajit, eli sedimenttikivet, niin niistä ehkä laajamittaisimmin maailmalla esiintyy kalkkikiveä. Ja tässä nyt jälleen on sitten tällainen vähän hämärä kalvo, mutta tämä on tuolta muistaakseni Ranskan Rivieralta. Ja tässä on alun perin valtameren pohjaan kerrostunutta kalkkikiveä, joka sitten on vuorten poimutuksessa, varmaankin Alppien poimutuksen aikaan 65 miljoonaa vuotta sitten, niin rypyttynyt tämä maankuori.
Ja tässä hyvin näkee sen, että se alkuperäinen merenpohja on syntynyt vaakasuora kerrostuma, on noussut siis, katsokaapas, aivan pystyasentoon. Mä olen tuonne kuvan yläreunaan merkinnyt tämän poimun alkuperäisen kulkupaikan punaisella. Tulen vielä tarkistamaan, että sekin täällä näkyy, eipä se näykään, mutta mä kallistan vähän ylemmäs. Nyt tuolla näkyy tuolla yläreunassa punainen viiva. Ja se kertookin sellaista jännää tarinaa, että kun tarkastelemme nykyisiä vuoristoja, niin ne itse asiassa ovat useimmiten tällaisten muinaisten poimujen juuriosia, jotka ovat enää nykyään jäljellä. Nimittäin tietenkin vuoristossa aina ne korkeimmat kohdat ovat kaikkein herkimpiä eroosiolle, kulutukselle, ja se, mitä me sitten näemme, on yleensä juuri tällä tavalla näiden poimujen niin kuin rippeitä oikeastaan.